jotain. Wow. No niin. Sitten mikä oli neuvollinen? Sitten yrittää. Vai Joonas? Menee! Käsyessään kun kaikki pallot taas pussittaa ja 10 kautta. Sitä on hyvä jatkaa, sitä on hyvä jatkaa. Sun pitää tehdä lopettaa. Nyt kun tästä lyön tätä kakkosta pussiin, niin se kivi lähtee tuonne päin. Mä yritän pakottaa, että et mene sinne, vaan mene tuonne seuraavalle. Sittenhän mulla oli taas kerran väärä laji vai... Mitä sä tiedät? Oikein voimakasta tahdonvoimaa tarvitaan tähän. Vähän lasketaan lemmo siitä. No siinä näyttää aika hyvältä, kun mä katson tuon. Joo. Tää on kyllä aika mittaa vielä. Joo. Toinen vielä. Aika suoralta näyttää. Katsotaan sitten tuo kohta noin. Eikä noin pitäis pussittaa toi 6 ja 3. Katsotaan.